päättyy tuo kaherrushetke. On joulurauha tuo kultainen, on kaikki koulut ja muut. Hiljentyy joulurauha, on joulurauha tuo rakkauden, on lämmin sydämen muotoinen. On joulurauha tuo meille, taivaan isä syntymäpäivä. On joulurauha tuo, on sydän lämpöinen. On joulurauha kultainen, on sydämet lyö sydämiin. On lämmin tuo joulurauha, kun kaikki hiljennytää. Jää kiireet ja turha stressi, olla rakkaiten sydämessä. Käydään muistamassa haudoilla ystäviä sukulaisia. On hautumaa kynttilä liekki, kultainen lämpö rakkauden meri. On kynttilä lämmin tuoksu, se rakkautta aina antaa tuo. On lämmin tuo kynttilä rakkauden, on talven ihme maa. Tonttu joukot kiertää lasten ja aikuisten ikkunan takaa. He miettii kuka on kultainen ja antaa luonto elämää ja rakkautta. On lämmin tuo rakkauden tonttu tuo, hän halaa lapsukaisia. Vie työnen alle namusia ja aikuisille myös. On sauna tonttukin mielissä, kun sauna lämpiää. Hän on kova saunuma sana, sauna tonttu, kun isäntäväke lämmittää sauna. On lämmin tuo rakkauden joulu tuo, on rakkauden hetki tuo. On rakkauden lämpö, hellyyden, on rakkauden sydämen muotoinen. Kultaisen voiteen sotimen veteraanien lotat. Pieni pakkanen, tai pakkanen, on hyvä viedä petivaatteet. Sydämen muotto. Näin rakkauden liekki tuo, tuo rakkautta jokaiseen. On joulutaikaa lämpöinen, on rakkauden liekki kultainen. Näin sävy soi askele, kun tonttu joukko sydämissään. He jakaa rakkautta hellyyden, on lämmin sydän tuo muotoinen. Kultaisia vainta jokaisella laami. Love me your Christmas, loving you, kiss me, I love, loving me. Love me Christmas, I love you, love me Christmas, loving you. Love blood, love me Christmas, love me Christmas, I love you. Love me Christmas, I love you. Kultaisia vainta jokaisella laami.